Moikka taas, se on Lauri. Tämän videon aiheena on rationaalifunktio ja tässä mulla on esimerkki rationaalifunktiosta. Eli rationaalifunktio on sellainen funktio, missä polynomi jaetaan toisella polynomilla. Jos et muista, mikä on polynomi, kertaa maa 2 kurssin kirjasta polynomin määritelmä. Usein kun on kyseessä rationaalifunktio, on kiinnostavaa tietää, mikä on rationaalifunktion määrittelyjoukko. Tai pikemminkin, mitkä on ne x-arvot, joilla tämän funktion arvoa ei voida laskea. Määrittelyjoukko voidaan ilmaista tämmöisellä merkinnällä. Iso M, tulee sanasta määrittelyjoukko tietenkin, ja sitten alaindeksiksi sen kyseisen funktion nimi f. Ja nyt on kyse tästä esimerkkifunktiosta. Ja otan kaksoispiste, ja nyt mä laitan sen määrittelyjoukon, ja mä laitan sen semmoiseen muotoon, että koska tuossa on ainoastaan yksi x-arvo, jolla funktion arvoa ei voi laskea. Ja se perustuu siihen sääntöön, että nollalla ei voi jakaa. Eli jos tämä nimittäjä polynomi saa jollain x-arvolla arvon 0, niin ne on se, tai jos niitä on useampia arvoja, niin ne on sen määrittelyjoukon ulkopuolella. Ja jos näitä arvoja on vain muutamia, niin on helpompi kirjoittaa se määrittelyjoukko semmoiseen muotoon, että kirjoittaa ne x-arvot, mitkä ei kuulu määrittelyjoukkoon. Eli mä kirjoitan tähän nyt tämmöisen merkinnän, ja tämä tarkoittaa, että x ei saa olla -1. Tai pikemminkin x on eri suuri kuin -1. Eli siinä on tämän funktion määrittelyjoukko. Sitten jatketaan. Joskus rationaalifunktion lauseketta voidaan sieventää. Tähän paikkaan on hyvä ottaa kertaus sievennyksestä, kun on kyse rationaalilausekkeesta. Eli miten tämä toimii luvuilla? Tämä on esimerkki luvuilla, koska se supistaminen, miten me aiotaan kohta tehdä, tapahtuu ihan samojen sääntöjen mukaan kuin luvuilla. Jos meillä on tämmöinen lauseke kuin 6 jaettuna 10, niin sehän voidaan kirjoittaa hyvinkin muotoon 2 kertaa 3 jaettuna 2 kertaa 5. Näin. Ollaan vaan muokattu tuon lausekkeen muoto. Ja nyt, kun molemmissa sekä osoittajassa että nimittäjässä on kertolaskua, niin me voidaan supistaa samat tulontekijät, jos osoittajalla ja nimittäjällä on yhteinen tulontekijä. Eli tulontekijä on tämän kertolaskun yksi jäsenistä. Ja huomataan, että molemmissa on tuo 2. Ja silloin me voidaan vetää viivat noiden 2 päältä ja niiden tilalle tulee numero 1. Ja mitä meillä silloin jää, kun me noin 2 vedetään yli ja tilalle tulee 1? No, osoittajaan jää 1 kertaa 3, eli 3. Ja nimittäjään jää 5. Näin. Katsotaanpa supistamista sitten, kun meillä on kyseessä lauseke, jossa on muuttujaa. Eli 5x
jaettuna 3x toiseen. Tähän tarkoittaa nyt samaa. Muunnetaan taas pikkusen tuota muotoa, niin päästään siihen sieventämisen tai supistamisen ytimeen. Eli 5x tarkoittaa yhtä kuin 5 kertaa x. Sitten tuolla nimittäjässä on 3 kertaa x kertaa x. Eli x toiseen on x kertaa x. Noin. Ja huomataan, että taas löytyy osoittajalla ja nimittäjällä yhteinen tulontekijä, niin se on toi x. Ja nyt kun osoittajassa on vain yksi kappale noita x:iä, niin me voidaan vetästä yli täältä tämä x ja sitten nimittäjästä myöskin yksi kappale x. Eli sieventää tai supistaa x:llä. Ja silloinhan tonne jää osoittajaan 5 kertaa 1, koska aina jos vetästään viiva yli, eli supistetaan, niin silloin sinne jää tilalle 1. Eli x:n tilalle tulee 1, eli 5 kertaa 1 on 5. Ja sitten tänne alas jää vain 3 kertaa x, koska se toinen x supistettiin pois sieltä. Ja luvun ja muuttujan kertolaskuun ei tarvitse tuota kertomerkkiä kirjoittaa. Eli sievennetty muoto on 5 per 3x. Näin. No katsotaanpa sitten, voidaanko me sieventää tämän esimerkkifunktion lauseketta. Eli mä kopioin täältä tämän lausekkeen tähän alemmas. Noin. No nyt näyttää siltä. Ensinnäkin täällä on pluslaskua ja miinuslaskua. Eli se supistaminen vaatii sitä, että meillä on ainoastaan kertolaskua. Eli suoraan ei voida lähteä supistamaan yhtään mitään. Mutta edelleenkin sieltä maa 2-kurssilta muistetaan tämmöinen laskukaava, jonka mä kohta kirjoitan tuohon oikealle. Eli sitä käytetään, se oli nimeltään yksi näistä muistikaavoista, ja sitä voidaan soveltaa tuohon osoittajapolynomiin. Eli toi x toiseen miinus 1, niin se voidaan kirjoittaa tämmöiseksi kertolaskuksi, kun x plus 1 suluissa kertaa x miinus 1. Ja mä kirjoitan tuohon alapuolelle nyt, mihin tämä siis perustuu. Eli tämmöinen muistikaava on esitelty. Maa 2-kurssilla. Eli jos meillä on kahden potenssin erotus ja niillä on yhteinen eksponentti ja nimenomaan se eksponentti on 2, niin silloin tämä voitiin kirjoittaa tulomuotoon a plus b kertaa a minus b. Näin. Ja nyt jos palataan tähän äskeiseen lausekkeeseen, niin tässähän nähdään, kun silmä oppii lukemaan, niin tässä huomataan, että tämä x toiseen miinus 1, niin sehän on itse asiassa tätä samaa muotoa kuin a toiseen miinus b toiseen. Eli nythän a:ta vastaa x tässä, ja sitten tätä b:tä vastaa 1, koska 1 toiseen on 1. Ja silloin se voidaan kirjoittaa tuommoiseen muotoon. Ja tätä nimittäjää ei voida sen kummemmin muuttaa. Mutta nyt me huomataan, että tässä on
nyt tämä on muuttunut semmoiseen muotoon, että tuo osoittajapolynomi on tulomuodossa. Eli siellä on sulkulauseke kertaa sulkulauseke. Ja nyt löytyy yhteinen tulontekijä osoittajasta ja nimittäjästä. Eli voidaan vetää yli tämä x plus 1 sekä osoittajasta että nimittäjästä. Ja silloinhan meillä jää jäljelle ainoastaan tuonne osoittajan tuo x miinus 1. Ja muistetaan aina kun supistetaan, niin sinne jää tuo 1. Eli nimittäjään jää nyt 1, mutta aina jos jaetaan 1, niin silloin sitä on turha merkitä sitä nimittäjän 1, koska siitä loppujen lopuksi kuitenkin, kun me jaetaan 1, niin siitä jää vaan se x miinus 1. Eli me huomataan, että saatiin muokattua tämä alkuperäisen rationaalifunktion lauseke huomattavasti yksinkertaisempaan muotoon. Eli nyt tämä x miinus 1, se ei ole enää rationaalifunktio, vaan se on yksinkertainen polynomifunktio.